Hei kaikille verkkokauppiaille! Oletteko valmiita nostamaan verkkokauppanne uudelle tasolle? Tänään haluan kertoa, miten Shopify ja Business Central voivat yhdessä antaa yrityksellesi kilpailuetua. Ensinnäkin puhutaanpa Shopifysta. Se on ehdoton alusta verkkokaupan rakentamiseen ja hallintaan. Se on helppo ottaa käyttöön, käyttäjäystävällinen ja täynnä ominaisuuksia, jotka auttavat sinua myymään enemmän. Mutta tässä tulee juju, Shopifyn integroiminen Business Centraliin vie sen aivan uudelle tasolle. Business Central on todellinen voimanpesä. Se on ERP-ratkaisu, joka tehostaa liiketoimintaprosesseja kirjanpidosta varastonhallintaan. Integroimalla sen Shopifyhin et vain pyöritä verkkokauppaa, pyörität hyvin öljyttyä konetta. Kuvittele, että sinulla on reaaliaikaista tietoa käden ulottuvilla. Voit seurata myyntiä, hallita varastotasoja ja hoitaa asiakaspalvelua tarkasti ja nopeasti. Se on kuin kristallipallo yrityksellesi. Voit tehdä tietoon perustuvia päätöksiä nopeammin, vähentää manuaalisia tehtäviä ja keskittyä siihen, mikä on todella tärkeää yrityksesi kasvattamiseen. Lisätäänpä nyt mukaan vielä yksi kerros. Tekoäly. Tekoäly muuttaa tapaamme tehdä liiketoimintaa. Tekoälyn avulla voit automatisoida asiakaspalvelua, räätälöidä markkinointikampanjoita ja jopa ennustaa tulevia trendejä. Ajattele sitä 24/7-avustajanasi, joka työskentelee aina taustalla optimoidakseen toimintaasi. Mutta minulla on jotain vieläkin jännittävämpää jaettavaa. Ridocupin RidoFlow-konsepti. Se mullistaa kaiken. RidoFlow ottaa kaiken, mitä juuri mainitsin, ja tehostaa sitä entisestään. Se on suunniteltu tuomaan kaikki nämä elementit saumattomasti yhteen, luoden menestyksen suunnitelman. RidoFlown avulla saat aidosti integroidun järjestelmän. Shopify-kauppasi, Business Central ERP ja tekoälyominaisuudet toimivat kaikki harmoniassa. Tämä tarkoittaa nopeampaa käyttöönottoa, alhaisempia kustannuksia ja merkittävää kilpailuetua. Älkäämme unohtako, verkkokaupan maailmassa edellä pysyminen vaatii jatkuvaa parannusta. RidoFlow helpottaa prosessien päivittämistä, markkinamuutoksiin sopeutumista ja yrityksen skaalaamista vaivattomasti. Mitä tästä siis opimme? Yhdistämällä Shopifyn, Business Centralin ja tekoälyn Ridocupin RidoFlown kanssa et vain pysy kilpailussa mukana, loikkaat eteenpäin. Tehdään verkkokaupastasi paras mahdollinen. Ota loikka, hyödynnä näitä tehokkaita työkaluja ja katso, miten yrityksesi kukoistaa. Kiitos, että katsoit.